4 oikea takaa ja 4 vasen plus ja 9 oikea miinus. Ja 15. 10. Ja 5. Oikee plus yli, kirraa oikee taka. 4. Vasen plus, 9. Oikee miinus, 4. Nyppi 1, oikee K. Ja vasen eri pitkä, 3. Oikee eri pitkä, lopussa yli sumppu, 8. Oikee plus yli pitkä pidä, 2, vasen eri aukee, lopussa yli, 3. Oikee täys, jatkuu pikkunyppy heti vasen helppo yli, 1. Nyt oikee eri pidä ja vasen miinus, ja oikee helppo alas, 8-1. Vasen K, 5. Vasen plus, 6. Vasen plus 4, oikein nopee, 9-1. Lyhyt vasen plus 4, lyhyt oikee K alussa yli pidä, vasen M, pirun pitkä kirraa, sumppu, heti oikee, ja vasen M, pikkusumppu, 4, oikee plus, ja lyhyt vasen 9. Oikee plus 8, lyhyt vasen täys 7, vasen M 6, lyhyt vasen eri 2, oikee eri pitkä kirraa sumppu, heti vasen M 2, eli heti vasen M 2, oikee M 6, vasen plus. Jatkuu helppo, 7. Nyppy oikee laita 8. Vasen plus, 6. Lyhyt oikee plus, pikkusumppu pidä, 7. Jarru oikee nopee. Ja vasen nopee, alas sumppu. Ja nyppy täys. Jatkuu vasen miinus pitkä, 3. Oikee eri alussa yli käännä. Ja vasen plus pitkä yli, 2. Lyhyt vasen täys, 8. Oikee takaa sulle, 100. Vasen nopee risteys, 7. Oikee plus yli, 8. Vasen tiukka risteys, 8. Oikee plus pirun pitkä, kirraa nopee. Eli oikee plus pirun pitkä, kirraa nopee. Ja vasen plus, 101. Ja nyppy täys, jatkuu oikee plus, 8. Vasen plus, jatkuu plus, pidä. Ja oikee plus, pidä. 2. Eli oikee plus pidä 2, lyhyt vasen miinus, jatkuu eri ahne. Ja oikee eri ylös aukee. Jatkuu nyppy täys, 101. Oikee plus pitkä ja vasen plus. Ja oikee plus ja vasen plus, jatkuu nyppy oikee laita täys, 61. Oikee plus pidä ja vasen eri. Ja oikee täys yli, ja vasen plus 7, oikee eri aukee, 8, lyhyt oikee plus, ja nyppy, vasen M pitkä aukee lopussa, 9, nyppy oikee plus pitkä pidä, 2, vasen K,
saattaa lyhyt oikee täys, kaksi vasen eri sisälle, heti lyhyt oikee eri, 121 yli. Lyhyt vasen täys yli ja oikee täys, 8, oikee helppo, 120, vasen miinus 6, oikee miinus kirraa, nopee, tarkka, 2. Ja oikein miinus kirraa nopee tarkka, 2, vasen miinus alussa yli aukee, jatkuu plus ja lyhyt oikee 8 ja lyhyt oikee 8 oikee plus alussa yli 8, vasen täys yli heti oikee plus 8, joo, nyppy 1 oikee eri 8, nyppy täys 6, lyhyt vasen miinus ja oikee täys 121. Oikee plus yli tarkka mene. Eli oikee plus yli tarkka mene 8. Oikee ja vasen täys 100. Joo, oikee eri alussa yli 100. Lyhyt vasen M yli 5. Lyhyt vasen M yli 5, lyhyt oikee ja vasen plus pidä ja lyhyt oikee eri 8, oikee M pidä ja vasen K aukee ja oikee eri 4, vasen plus pirun pitkä yli 2 ja maaliin. Aivan kohtuullinen. Kyllä, ihan oli taas puhdas.